Vailla vakinaista asuntoa ry on asunnottomien vuonna 1986 perustama kansalaisjärjestö. Vailla vakinaista asuntoa ry toimii edunvalvojana, tarjoaa osallisuutta, osallistumismahdollisuuksia ja matalan kynnyksen palveluita asunnottomuutta kokeville ja kokeneille ihmisille. Matalan kynnyksen palveluita on liikkuva tuki, päiväkeskustoiminta, asumisneuvonta, maahanmuuttotyö. Ja vuodesta 2006 lähtien palveluihimme on kuulunut yökiitäjäpalvelu, joka tekee etsivää työtä pääkaupunkiseudulla öiseen aikaan.